Miltä susta, Riku, tuntuu, kun sut äänestettiin tähän näytöpaikkaan? No, ainakin jossain vaiheessa kautta mä saan ääniä. Ai. No, mä oon ihan varma, että tää hoituu sulta hyvin. Nimittäin tehtävä on hyvin simppeli. Okay. Mä heitän sulle leffan nimen, sun pitää näytellä se 10 sekunnissa. Mä heitän sulle uuden leffan nimen, näyttelet senkin 10 sekunnissa. Okei, helppo. Kuin monta? Näitä tulee niin monta, kun sun päästä kuuluu jotain. Joo, box ääniä. Tai verisuoni. Tai... Niin. Oot sä valmis? No joo, kyllä mä ehkä. Annetaan aplodit vielä Rikun Jäämiselle. Kymmenen sekkaa per leffa. Ensimmäinen leffa on Leijona kuningas. Mä sivengää vatakiselemo. Kauan eläköön kuningas. Ei isä! Hakunamat sanam. Sana ihana on. Hakunamat sanam. Hyvä Riku. Seuraava Titanikki. Titanic. Tässä on hieno laiva. Olitko Jack? Kyllä. Ja minä olen Kate. Piirrämmönyt alasti. Höyryinen käsi. Puh, siellä mennään oikein lujaa. Mä hukun siinä, olis mahtunut 2 tyyppiä ihan helposti siihen oveen. Hyvä. Sitten vähän klassikkoja. Bodyguard. Bodyguard. Olen Whitney Houston ennen OD:ta. Kevin Costner, suojele minua, minä suojelen sinua. And I... Hyvä. Will always love you. Fast and the Furious. Mikä niistä? Ihan sama. No mä teen kaikki. Se on näin. Tässä on auto, tässä on toinen. Ja tuottaja nauraa matkalla pankkiin. No hyvä, hyvä. No. Seuraava elokuva, Billy Elliot. Billy Elliot. Isä, minä haluan tanssia. Ei, sinä nyrkkeilet. Isä, minä haluan tanssia. Sinä nyrkkeilet. Minä tanssin. Minun poika! Hyvä Riku, otetaan viimeinen vielä. Matrix. Matrix, sininen, punainen. Ja nyt olet Matrixissa. Antti, pyöriä tota... Heitä komppi. Hyvä! Riku Nieminen! Hieno suoritus! Nyt saat mennä tonne häpeämään takaisin. Nyt on aika siirtyä.